Joo. Imatran ajot 2024. Tänään tulee tämmönen video. Tervetuloa uuden videon pariin. Joo, eli veli ja Joelin kaveri Janne on tänään tota Imatran ajokavereita. Pojat on tullut pyörillä. Silloin harrikka pressun alla ja Jannella tämmönen katupyörä. Oma kulkupeli Suzuki Swift 2011 vuoden malli. Majoitus tällä Imatralla oli Airbnb kautta varattu tämmönen aika tunnelmallisen näköinen puurakennus ja sitten sen yläkerta niin tuolla majoituttiin. Sivuvaunulliset lähti matka ja tuota tulee aivan muutaman sekunnin päästä tuota kurvista. RBS Teknologi takasuoran shikaanit konepeikko ja Imatran kautta shikaanit. Välissähän on tuo lopitiimielle.fi takasuoran. Almost 2 seconds faster than yesterday, so they are not. Mulle materiaalia kuvaa samalla kännykkäkameralla. Ollaan täällä tota, ei tää varikkoalue, vaan tää, mikä se oli nimeltä? Varikkoalue. Varikkoalue, joo, on varikkoalue. Tässä on ilmeisesti päivän nopein tota aikaa, joissa päivärinta oli kuskin nimi ilmeisesti. Mä oon Pekan kanssa pyörinyt. Pekka Päivärinta, vähän niinku entinen mestari juoksija. Pekka Päivärinta. Vuoksen ranta on aivan tässä tota kilpailualueen vieressä. Tuolla on se Imatran keskusta käytännössä ja Imatran koski ihan tuossa lähellä. Imatran ajoissa menehtyneet.
lentelee ja lähtee. Keskitetäänkö jopa kilpailu? Saattaa olla tosiaan melko kaoottista kohta, mutta ihmiset valmistautuu täällä jo vesisateeseen. Voi varmaan itsekin avata tuo sateen varjo. No niin, nyt on auki. Nyt rupes tulee vettä ja ihmisillä kiire. Lounastauon jälkeen tultiin taas tänne katteleen kisoja. Siellä on melko lailla kisat jo käytynyt. Se McLean, niin se taisi johtaa ainakin jossain vaiheessa. Mulla menee. Vaihdetaan tien toiselle puolelle. Tuotahan ne tulee. Tää on se lähtösuora oikeestaan. Kierrokselle McLean. How was the race when looked behind you? Adam McLean oli nopein niissä mikä aikaa joissa ja voitti myös kilpailun. Kisa oli kyllä. Thank you.
että Pekka Paikarin ja Adam Ristiin tekivät sivuvaunujen rataennätyksen. Historisarjan vanhat kulkupelit. Kuvasin tuossa jo aikaisemmin näitä ihan 70-luvun VMP:itä. This group and also sixth place Komeginen is not